Nyt nähdään toinen osa Laitilan television vierailusta Yleisradiossa Pasilassa. Sulla on, Marjo, tänään ollut vähän kiireinen päivä. Joo, kyllä kaiken näköistä, että meillä on täällä kesätoimittajahaastattelut menossa ja sen kanssa nyt tässä menee, sanotaanko, puolet päivästä. Ai, no sitten meidän Laitilan television toimittajan kanssa pitäisi varmaan tulla nyt niinku haastatteluun. Joo, ootte sitten lähettänyt paperit. Ei vielä. Joo, kyllä ilman muuta, että kyllä me haastatellaan, jos vaan niinku vähänkin katsotaan, että olisi niinku ainesta. Sä olet pomona täällä vähän. No, mä oon toimituspäällikkö titteliltäni ja mä vastaan radion ja TVn uutislähetyksestä, mikä menee ulos. Ja sitten meillä on toi uutishankintapuoli vähän niin kuin erikseen, tai ei erikseen, kyllä mä senkin kanssa tietysti on tekemisissä. Ja mutta että mun niin kuin tiimissä on uutispäälliköt ja myöskin ankkurit. Katsotaan sitä, aina yritetään tehdä niistä meidän uutislähetyksistä mahdollisimman kiinnostavia ja merkittäviä ja myös semmoisia helposti seurattavia. Millainen se normaali päivä on? Se vaihtelee ihan hirveästi. Me vuorotellaan täällä meidän uutispäätoimittajan ja kahden muun toimituspäällikön kanssa tämmöisissä niin sanotussa päiväpäällikkövuoroissa. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin sä oot niin kuin kokonaisvastuussa koko Yle Uutisten toiminnasta ja ratkaiset kaikennäköisiä pulmakysymyksiä ja näin poispäin. Et Yle Uutisissahan me ollaan nykyisin kaikki toimitukset on yhdessä ja tekee kaikille kolmelle eri välineelle, eli radiolle, televisiolle ja onlineille uutisia. Et vielä 4-5 vuotta sitten niin toimitukset oli erillään, että oli radiouutisten toimitus ja TV-uutisten toimitus ja online ja tehtiin siellä vähän toisella kädellä jossain nurkassa. Sitten kun sä oot päiväpäällikkö, niin sä oot kokonaisvastuussa, sä vedät uutispäivää ja kaikkia kokouksia ja vastaat puhelimeen ja se on hyvin semmoista monimuotoista ja kiperiä kysymyksiä tulee päivän mittaan esimerkiksi nimen ja kuvan julkaisemisesta, tehdäänkö tästä aiheesta vai ei, voiko tämän julkaista, kaikkia tämän tyyppisiä. Ja sitten tietysti mun oma työ, joka liittyy tähän lähetyksiin, niin se on paljon kehittämistä, niin kuin TV-uutislähetysten kehittämistä. Että minkälaisia elementtejä siellä on, miten me tehdään suoria studiovieraita, kaiken näköistä niin kuin uutta yritetään tuoda siihen meidän ilmaisuun ja samoin radiossa. Mimmoisen miehityksellä noin? No siis Yle Uutisissahan meillä on reilusti yli 200 ihmistä töissä täällä sisältöpuolella ja sitten sen lisäksi on vielä semmoinen 150 ihmistä tuolla tuotannon puolella, eli tekniikan puolella. Se on iso määrä, mutta mehän tehdään täällä myöskin paljon. Et me tehdään kolmea eri välinettä ja meillä on paljon uutislähetyksiä. Et radion uutislähetyksiähän meillä on tasatunnein ympäri vuorokauden. Ja jotkut niistä on tämmöisiä pitempiä, niin kuin makasiinityyppisiä uutislähetyksiä. Ja televisiossa myöskin meillä on aamulla tietysti puolen tunnin välein aamu-tv:ssä ja sitten päivässä aikaan on pikkasen hiljaisempaa ja sitten iltapäivästä ruvetaan taas sitten tekemään ja tahti tiivistyy sinne niin kuin päälähetystä kohti. Aina tuntuu, että on liian vähän väkeä tekemässä, mutta että kyllä mä henkilökohtaisesti sanoisin, että kyllä meillä kohtuullisen hyvät resurssit kuitenkin vielä on, vaikka on jouduttu supistamaan. Uutisoidaanko kaikille Ylen kanavoilla samoja uutisia? Miten sen ottaa, että mehän tehdään TVn puolella, me tehdään sekä ykköskanavalle että kakkoskanavalle uutislähetyksiä, eli ne kaikki uutislähetykset tulee täältä Helsingistä, että vaikka kakkonen sijaitsee Tampereella, niin ne uutislähetykset kanavalle tehdään täällä. Ykkönen on meidän pääuutiskanava, se on ihan niin kuin profiloitu Ylessä, että näin se on, mutta että myös kakkosella on tärkeitä isoja uutislähetyksiä. Se vähän vaihtelee, että totta kai me uusitaan, niin toistetaan juttuja lähetyksistä toiseen, että meillä saattaa olla, jos meillä on kello 18 ykkösen lähetys, niin sitten kun meillä on kakkosella 18.50, niin siellä saattaa sitten mennä samaa materiaalia ulos. Se riippuu hirveän paljon päivästä ja uutistilanteesta. Mutta että aina sitten tietysti pyritään uutta tuomaan mukaan, koskaan lähetykset ei ole ihan samanlaisia niin kuin
18-18.50 ja aina jotakin uutta tai sitten syvennetään sitä aiheen käsittelyä. Millä kriteereillä uutiset valitaan? Se onkin hyvä kysymys. Kyllä varmasti yritetään tarjota sellainen niin kuin laaja ja niin kuin selkeä kuva kotimaan ja ulkomaiden tapahtumista sinä päivänä. Ja totta kai sitten meillä on niin kuin uutisen merkittävyys ja tärkeys on erittäin tärkeitä asioita, että me kerrotaan ihmisten elämän kannalta tärkeistä asioista. Ja totta kai sitten politiikka ja talous on aika keskeisiä aihepiirejä meillä. Mutta että kyllä viime aikoina varsinkin on yritetty kiinnittää huomiota myös tähän ilmiötason uutisointiin ja siihen, mikä on ihmisten elämässä lähellä, että niin kuin miten ne taistelee tuolla lumen kanssa päivästä toiseen ja sähkökatkoista ja sit enemmän materiaalia myöskin tällaisista ihan arkipäivän asioista tehdään, että niin kuin, ja myöskin kun meillä on kuitenkin, me ei tavoiteta niin hyvin meidän nuorempia yleisöjä ja ehkä nuoria naisyleisöjä kuin haluttaisiin, niin totta kai meidän aihevalinnoissa pitää myös kiinnittää huomioon siihen, että meillä on sellaisia juttuja, jotka kiinnostaa näitä kohderyhmiä. Ja meillä on ollut juttuja esimerkiksi tästä tekoripsivillityksestä tai rakennekynsistä tai näin poispäin, jotka on niin kuin isoja ilmiöitä siellä niin kuin meidän naisten elämässä. Ja mä tiedän, että kauneussalongit ovat ruuhkautuneita tekoripsivillityksen takia, että kyllä meidän näihinkin pitää, ja ne on ihmisten arkea läsnä sellaiset aiheet. Mites kilpailukanavien kanssa? Kyllä me kilpaillaan totta kai ja se on mun mielestä tervettä kilpailua. Me kilpaillaan Maikkarin ja Nelosen kanssa totta kai ja myös sitten printtimedian kanssa. Helsingin Sanomat ja isot maakuntalehdet, niin kyllä ne on meidän kilpailijoita ja niin pitää ollakin. Että se vapaa tiedonvälitys mun mielestä edellyttää sitä, että on kilpailua, on monia eri toimijoita, mutta tietysti rehdisti kilpaillaan ja niin kuin näiden meidän sähköisten kavereiden kanssa, niin kyllä me sitten autetaan myöskin miestä mäessä, jos semmoinen tilanne tulee, että niin kuin varsinkin suorissa satelliittiyhteyksissä ja tämmöisissä, kun meillä kuitenkin on vähän enemmän kalustoa kuin näillä meidän naapureilla, niin että sitten jeesataan, jos sellainen tarve tulee. Mutta että toki omat aiheet ja omat skuupit säilytetään, niin kuin meidän kilpailijatkin tekee. Mutta että mä luulen, että se palvelee niin kuin suomalaista uutisyleisöä parhaiten, että on reilu ja rehellinen kilpailu. Ja yritetään paljastaa niin kuin tämän yhteiskunnan myöskin kipukohtia. Sä olet myös Akin pomo täällä. Joo, kyllä, pitää paikkansa, että Aki on tosiaan radiouutisten juontaja ja radiouutisten uutispäälliköt ja juontajat kuuluu mun alaisuuteen. Että ja yhdessä sitten mietitään tätä radiouutisten problematiikkaa, että radiouutisissahan niin kuin se aamu on erittäin tärkeää aikaa. Ne on meidän kuunnelluimmat lähetykset, aamun peilit ja siis koko Yle Uutisten tarjonnassa, niin aamun peilit saattaa olla yksi, sanotaan 8:00 aamun peili voi olla se päivän suosituin uutislähetys, mikä Ylestä lähtee, mukaan lukien TV-uutislähetykset. Et siellä saattaa olla 800 000kin kuulijaa. Että tietysti TVn päälähetys, joka on toinen meidän lippulaiva, niin sielläkin yleensä semmoinen 700-800 000. Ja hyvänä päivänä saatetaan mennä oikein lähelle miljoonaakin katsojaa. Niin monessa työntekijä Aki on, nukkuuko se pommiin tai lintsaako se muuten? Ei se nuku pommiin eikä se lintsaa. Aki on hyvä työntekijä ja tekee erittäin, erittäin niin kuin laadukasta työtä tuossa radion deskillä. Ja Akillahan on tietysti se, hänellähän on myös erikoisosaamista. Urheilu on hänen erikoisalansa ja sitten selostaminen. Aki on myös selostamistehtävissä, tekee sitten niin kuin oman työnsä ohella. Että niin kuin puolustusvoimien näitä itsenäisyyspäivän paraateja ja puolustusvoimien lippujuhlajuttuja ja on myös ollut esimerkiksi tuolla Keski-Suomessa tätä Neste-ralli, mikä se on tämä Suomen MM-ralli, niin hän on ollut siellä mukana osallistumassa sitten Ylen uutisoitiin sieltä ja näin poispäin. Et hyvin monipuolinen kaveri ja kiva työkaveri myöskin. Me laitilalaiset yleensä ollaan. Tässä on vähän tuliaisia Laitilasta. Oi, ihanaa. Mulla ei olekaan kananmunia kotona tällä hetkellä. Tästä mä saan huomenna aamulla ihanan lauantai-aamun keitetyn kananmunan laitettua. Hyvä. Kiitos paljon sulle. Kiitos.
Taneli, sulla on kaiken näköistä tässä nyt edessä. Tiedätkö, mitä sä teet täällä? No, kovasti yritän ainakin esittää tietäväni. Että tässä on äänipöytä, jonka kautta juontaja, kun se saapuu tuohon lähetykseen, niin nostetaan liuku auki ja mikrofoni auki ja hän pääsee puhumaan eetteriin. Sitten äänipöydän kautta sitten ajetaan täältä tämmöisellä ohjelmaa kuin On Air, tämmöinen kovalevy soitin, jolla ajetaan audioita ulos ja jinglejä ulos, että kaikki on oikeastaan nykyään digitaalisessa muodossa, että enää ei hirveästi ajeta mitään minidiskejä tai mitään muita nauhoja. Että. Sitten meillä on tässä matriisi tässä mun takana, joka kautta niin kuin varataan ryhmät, kun tämä lähetyshän ei niin kuin pysy tässä studiossa kuin vaan sen uutislähetyksen ajan. Että sitten kun uutislähetys on ohi, niin tämä studio toimii eräänlaisena niin kuin äänittämönä ja juttujen tekostudiona, että tänne saattaa tulla toimittajia tekemään puhelinhaastatteluita ynnä muuta. Mutta silloin kun meillä on lähetys, niin se siirtyy automaattisesti, kun me varataan tuosta. Sen voi jopa nyt jo vaan varata tuosta, koska Pälvi on jo tehnyt ton kokeen. Eli nyt kun mä painan tuosta, niin tämä matriisi varaa ton ryhmän ja tuossa niin kuin 2,5 minuutin kuluttua noin, niin se siirtyy sitten tämä lähetys. Ja sitten kun meillä on lähetys ohi tuossa, tämä on 3 minuutin lähetys, niin 3 yli, niin mä uudestaan painan tuosta, niin se vapautuu tästä pois ja siirtyy takaisin tuonne eri puolille Suomea maakuntalähetyksiin tämä lähetysvirta, että nyt mä painan tuosta On Airia päälle tuosta, niin mä nähdään, että meillä on nyt 2 minuuttia lähetykseen ja tervehdin juontajaa tuolla. Terve! Terve! Täällä kuvataan. No näköjään. Ja eipä tässä muuta, että odotellaan, että aikamerkki tulee tuossa 5 sekkaa ennen 10, niin sitten mä alan käynnistelemään näitä mun laitteita ja sitten me ollaan lähetyksessä. Sähkön jakeluhäiriöt ovat vaikeutuneet yön ja aamun aikana pahimmilla sähkökatkoalueilla Suur-Savon sähkön alueella. Suur-Savon sähkö arvioi häiriöiden leviävän itää ja pohjoista kohti, muun muassa Puumalaan, Juvalle ja Rantasalmelle. Pahimmat häiriöt ovat Pertunmaalla, Mäntyharjulla ja Ristiinassa. Ne vaikuttavat tästä noin 5,000 asukkaan elämään. Etelä-Savon pelastuslaitos on kehottanut kaikkia Etelä-Savon kuntia kohottamaan valmiuttaan. Etenkin maaseudulla asuvien vanhusten ja muiden erityisryhmien selviytymiseen on kiinnitettävä huomiota. Viime elokuussa Heinolassa pidettyjen Löylyn MM-kisojen tapahtumat siirtyvät poliisilta syyteharkintaan. Syyttäjä harkitsee, nostetaanko asiassa syyte. Kisoissa kuoli venäläinen kilpailija ja heinolalainen Timo Kaukonen sai pahoja vammoja, joista hän on toipumassa. Juttu on tutkinut Itä-Uudenmaan poliisi. Irlannin parlamentin alahuone on niukasti hyväksynyt säästöbudjetin, joka on elintärkeä maan hätärahoituksen kannalta. Budjetti hyväksyttiin äänin 81-76. Seuraavaksi esitys menee ylähuoneen käsittelyyn. Kun budjetti on hyväksytty, Irlanti on valmis parlamentin hajottamiseen ja uusiin vaaleihin. EU:n ja kansainvälisen valuuttarahaston IMF:n hätälainoitus Irlannille edellyttää mittavia valtiontalouden säästötoimia. Tänä viikonloppuna tarkkaillaan jälleen pihapiirin linnustoa. BirdLife Suomen valtakunnallisen pihabongaustapahtuman tarkoituksena on tarkkailla lintuja tunnin ajan. Tapahtumalla kerätään tietoa talvilintujen esiintymisestä. Kulunut pakkastalvi on verottanut lintukantaa. Monilla ruokintapisteillä on lisäksi ihmetelty sitä, etteivät talipallot ovat maistuneet linnuille kuten ennen. Kyse saattaa olla talipallojen koostumuksesta, kertoo kokkolalainen lintuharrastaja Marko Pohjoismäki.
No näissä talipalloissa voi olla tietenkin se koostumus erikoisuukset, että se voi olla ihan erilaisia, että siellä saattaa olla joissakin pähkinä aurinkokukkaa sekaisin ja sitten voi olla ihan pelkästään tämmöisiä talirasvapalloja, että se on vähän... Tässä harvoja etään tätä audiota niin lyhyt. Vaikea olla sanomaan ihan tarkkaan, mutta... Kohta puoli minuuttia on jäljellä noin tässä. ...tykäli näistä talipalloista, mutta voi olla, että siellä on sitten semmoisia kyhytoukossa, jotka ei ole niin herkullisia. Pihabongaukseen voi osallistua kuka tahansa. Pihabongaus ei ole kilpailu, joten havaittujen lintujen määrä ei ole ratkaiseva. Ja nyt mä otan sen pois täältä. Mitä Saki, jännittääkö? Anteeksi? Jännittääkö? Ei, ei, täytyy sanoa kyllä, että ei ihan hirveästi jännitä tällä hetkellä. Että tässä 11.3 minuutin sähkölähetys on kohta puoli edessä, eli tuossa ruudulla näkyy nyt tämä ulosajojärjestelmä, jota tuolta tarkkaamon puolelta äsken katsottiin, eli mulla on ihan sama näkymä kuin tarkkailijallakin täällä lukijalla, tavallinen kelloaika tuossa keskellä, ja tuossa näkyy nyt tällä hetkellä se, että kuinka paljon on aikaa lähetyksen alkuun, eli runsaat 4 minuuttia, ja sitten kun ääni pyörii, niin tässä kohtaa näkyy se, että kuinka paljon sitä juttua on jäljellä, että meillä nyt tässä on 1 minuutin 5 sekunnin ääni tässä lähetyksessä, eli Ilkka Kanervan haastatteluun, niin sen kesto, eli mä pystyn tästä katsoa. Ja sitten kun lähetys on menossa, niin tähän kohtaan, missä nyt on aika lähetyksen alkuun, niin tulee se, että ollaanko suunnitellusta aikataulusta edessä vai perässä, eli käytännössä, että menee onko lähetys menossa pitkäksi vai onko se jäämässä lyhyeksi. Siinähän puhutaan usein muutamasta sekunnista, että se nyt ei ihan niin kuin silleen muutaman sekunnin tarkkaa, mutta kyllä se aika tarkkaa siihen, kun 3 minuutin lähetys, niin yritetään 3 minuuttiin tehdä, että ei se hirveästi heitä mihinkään suuntaan. Päivän ykkösjuttu tässä päivän tai aamupäivän aikaan vähän muuttuakin vai? Niin se tapaa tehdä, joo. Kyllä se yleensä aamulla on eri uutiset kuin sitten päivällä. Että kyllä tämä päivä varmaan tästä eteenpäin on Ilkka Kanervan syytettä sitten tästä tuonne iltaan asti ja varmaan vielä yölläkin aika pitkälle. Et sillä nyt sitten lähdetään ja kun siihen on jo Kanervan kommenttikin saatu, niin tilanne on tietysti sikäli hyvä. Ja tosiaan tästä paikalta, missä nyt ollaan, niin luetaan aamu 6:00. Kello 24 asti, niin tässä on niin sanottu päälukijan paikka. Eli sitten jos on 2 lukijaa, kuten aamun peilissä tai päivän peilissä, niin se toinen tulee sitten tuonne toiselle paikalle. Ja sitten jos on studiovieras, niin sitä varten on vielä tuo 3. paikka tuossa, että kaikki mahtuu mikrofonin ääreen. Ja kaikki on sitten tarkkailijan hallussa tuolla. Että niin kuin esimerkiksi tämä ääni, mikä tässä lähetyksessä on, niin kuin...